Iskä ja tytär podcastin pariin tervetuloa kaikki. Ajateltiin tässä jotain vähän uutta kokeilla ja ihmetellä ja opetella ja lähdetään uutisvirtaa seuraamaan tässä ja ehkä vähän hieman vaihtoehtoista uutisvirtaa siinä mielessä, että ei lähdetä katsomaan mitään päivän politiikkaa tai päivän urheilutuloksia tai mitään muuta vastaavaa. Jotain vähän erilaista. Kyllä, nimenomaan näin. Ja mun meni niin hyvin se äskeinen, että sä pilasit sillä, että sä sanoit, että meillä ei ollut tallennusta päällä. Okei, no niin, ei mitään. Mä oon sulle vähän vihanen sitten. Hyvä. Tää lähtee hyvin meidän podcast-ura alkuun. Mä luulin, että meillä oli oikea tallennus päällä ja mä vedän täällä parasta. Ja mä ihan oikeasti luulin, että sä harjoittelet noin tosissaan. Okei, ei mitään. Joo, luuletko että enää muista, mitä mä sanoin? No ei sen tarvitse muistaakaan. Vedät nyt hatusta jotain uutta. No kun jotain uutta. Mutta kun sä sanoit jo sen mun asia, mitä mä sanoin. Ai joo. Anyways, joo. No joo, asia oli kyllä näin. Joo, bla bla bla. En mä pysty improvaan, kun mä vedin jo niin täydellisen suorituksen. Joo. Mä itse sanoin kyllä sitä mieltä, että joo, että mä en ehkä laskisi tätä podcastiksi, mutta annoin iskälle luvan kutsua tätä podcastiksi, jos hän kerran niin haluaa. Niin halutaan tosiaan, niin kuin iskä tässä sanoi, että ei mitään semmoisia, mikä on nyt joka lehden pääotsikoissa, mikä tulee joka paikassa vastaan, että ei, me halutaan keskittyä sellaisiin uutisiin, joita ei niinku tuu vastaan. Tiedätkö? Arkisessa päivässä ja tilanteissa. Ja joo, se mun edellinen speak oli niin paljon parempi. Ensimmäinen uutinen, mihin me törmättiin ja herätti heti meidän mielenkiinnon, oli tämä, että Uudenkylän metsässä kumahti. Voisiko tämä kivi kätkeä portaikon menneisyyteen? Ja jos tehdään uutinen jostain kivestä, niin pakkohan sen on myös oltava mielenkiintoinen, eikä? Kyllä, totta joo, juuri kun tässä oliko se nyt toissapäivänä, kun tuolla pelimaailman uutisissa törmäsin siihen, että on semmoinen kuin Stone Simulator-peli olemassa, missä niin kun pelataan kivellä, tehdään kiven hommia ja niin poispäin. Eli katsellaan ympärillä olevaa maailmaa kivin silmillä tekemättä yhtään mitään. Niin totta kai tämmöinen uutinen nyt sitten on mielenkiintoinen. Että voisiko olla mielenkiintoista esimerkiksi lähteä iskä ja tytär tekemään tämmöistä multiplayeria Stone Simulatoriin, niin katsotaan, mihinkä meidän aikamme voisi sitten päättyä siinä, että tulee jotain tutkijoita vai mitä tapahtuu. Mutta itse uutiseen. Tämähän alkaa näinkin ihanasti, että joskus riittää ripaus uteliaisuutta. Tämä on jotenkin ihanasti sanottu, eikö? Myös ripaus uteliaisuutta on ihan pois kontekstista, niin aiheuttaa joskus myös ongelmia. Mutta ei tässä tapauksessa. No ei. Nimittäin yhtäkkiä olet jonkin odottamattoman äärellä. Ja näin tapahtui Satulle, joka poikkesi tutulta polulta jollekin kallion juurelle. Ja sitten se astui jo sattumalta jonkun sammaloituneen niin kuin lohkareen päälle. Ja sitten se kumahti ontosti. Kieltämättä ei ole kumahtanut varmaan yksikään kivi. Siis en ole kyllä tavannut koskaan niin kuin onttoa luonnon kiveä. Kyllähän nyt on varmaan jossain, toki kun kivihän on hyvin raskas materiaali, että jos tehdään kiviportaita, niin todennäköisesti järkevää tehdä ontoksi niitä, että ne ei paina niin paljon liikuteltaessa, mutta yleensähän kivi on laatta, kun se on rappunen tai tie tai mikä tahansa. Paitsi tietysti Tampereen keskustassa Mukulakivi. Niin. Tullut hyvin tunnetuksi. Joo, Satu sitten raotti sitä lohkaretta ja se löysi sieltä jonkun kivisen portaan.
sieltä alta. Ja vierestä löytyy toinenkin kumiseva siirtolohkare. Mutta jos Satu alkoi sitten ihmettelee sitä kiveä, että voisiko sillä olla jokin historiallinen merkitys. Että se olisi ollut ehkä kuin piilo, jota käytettiin vaikka sota-aikana. Joo, ihan varmasti niin kuin tässä myöhemmin tulee vastaan, että on piiloteltu aseita, mutta mulle tuli kyllä heti ensimmäisenä mieleen, että tämä on joskus kieltolain aikaan tuossa on ollut jossain lähettyvällä jonkun pariskunnan tölli, missä ne on asustellut onnellista elämää ja siellä on ollut talon isännän pontikkapiilo. Että sillä on sellainen pirttihirmu nainen, joka ei ole antanut sen juoda yhtään viunaa, niin sitten on hakenut vähän jostain pimeältä markkinoilta pontikkaa ja piilottanut sitten sen sinne jemmaan. Tai en tiedä. Kävi vaan mielessä tällainen suomalaisena. Joo, mä en ole jotenkin yhtään yllättynyt tästä mielikuvasta sulle. Mulle ei tullut kyllä mieleen oikeastaan mitään. Ja mä en ole kauhean yllättynyt tästä mielikuvasta. No en mä tässä ajassa kerennyt edes ajattelee mitä tai... Niin. No joo. No niin, no joo. Mutta se johtuu siitä, koska mä olin niin innoissani itse lukemaan, että mikä juttu, niin en mä kerennyt sillä ajattelemaan. Tässä onkin heti sitten, että mikä kiven salaisuus voisi olla. Ja ensimmäisenä täällä puhutaan luonnon akustiikasta, että ontot siirtolohkareet voivat toimia lithofoneina ja että niissä on mitattu tämmöisiä niin kuin passotaajuuksia. No joo, mutta kun puhutaan luonnon akustiikasta, niin mikä niin kuin evoluutiolla olisi ollut niin kuin tämän idean takana? No, metsän luonnon oma rockbändi. Niin, joo. Okei. Tähän saa sitten heti taas, niin kun, nyt mä haluan ostaa se oikeasti sen Stone Simulatorin ja ruveta rokkariksi kivenä. Jos siinä pystyy vaan jotenkin. No eihän siinä pysty. Se on sitten luonnon oikkuja, että kivestä tulee ontto. No, tässä olisi päivitysidea sitten pelintekijälle, että niin, että niin kun oot tarpeeksi kauan pelannut kivellä, niin saat seuraavan levelin ja saat valita seuraavan evoluution muodon, että tuleeko susta pyöreämpi kivi vai tuleeko susta neliskanttisempi kivi vai tuleeko susta onttokivi. Joo. Ja voi valita sitten tulevaisuuden suunnan, että haluaako tämä tulla joskin tutkituksi jossain museossa vai haluaako hän sitten tulla joku tämmöinen rockistara? Totta. Rolling Stone. Sitten on tämmöinen vähän mielenkiintoisempi lause. No joo, okei. Mietitään, että se olisi joku asekätkentä. Että Suomeen piilotettiin aikoinaan 66 000 asetta kallio-onkaloihin. Noin. Mut sitten, kyllä, hyvä, joo. Mutta sitten tulee tämmöinen, että osa piiloista löytyy yhä retkeilijöiden vahingossa. Ja en mikään äidinkielen opettaja ole, mutta aika lähellä, jos isältä kysytään. Kyllähän se tuossa kalskahti munkin silmään, että nyt ei ole ollut tekoäly tekemässä tätä uutista. Tai sitten nimenomaan tekoäly. Niin. Koska kyllä silläkin tulee suomen kielen kanssa, välillä tulee en mä tiedä. Hassuja. Musta ainakin tuntuu, että tekoäly niin kuin viittuilee mulle. Että tulee niin kuin, että mä kysyn siltä jotain, niin mä heti huomaan esimerkiksi, tai tekoäly huomauttaa heti vastauksessaan ensimmäisenä sitä yhdyssanavirheestä, minkä mä oon tehnyt. Oli hyvä kysymys, mutta tarkoititko, että siis vaikka riippukeinu, mistä kysyit, niin kirjoitetaan yhteen, koska erikseen mainittuna se tarkoittaa aivan jotain muuta. No ei nyt ihan, tää on nyt verin taas vähän överiksi, mutta kuitenkin. Mutta joo, tekoäly on sitten hyvä, se korjaa ainakin mun kirjoitusvirheitä.
Niin, että mä huomaan ne. No se on jo aika paljon, että sä huomaat ne. Mutta siis, no itse olen huomannut, kun olen joskus tekoälyä käyttänyt, että se tulee välillä ihme sanamuunnoksia, että se niinku... Sanamuunnos. Häh? Ei mitään. Mitä? No, sanamuunnos. Hihi. Joo, En tiedä, tajusinko mä vieläkään. Mä oon vaan valitettavasti semmoinen ihminen, että jos tulee tommosia sananmuunnoksia, niin, niin ne kiinnittää muuhun. Mikä muna... Mikä? Munan saannos. Saannos. No eihän ne mene koskaan ihan kohdalleen, mutta se on semmoinen. Joo. Okay. Joo. No, edes. Se voi myös olla jääkauden voimannäyte. Joo. Muinaisjäännösrekisteri. Jotenkin, teekö, jotenkin heti tuli mieleen niin kuin rikosrekisteri. Jotenkin tosta. Että voisiko tuolla kivellä olla jonkin sortin rikosrekisteri sitten, jos hänellä on vaikka ollut jotain aseita piilossa tai sitä viunaa? En tiedä. Mutta se on kiva kuitenkin, että tämmöisiä todennäköisesti yhteiskunnan varoilla pidetään näin tärkeitä asioita niin kuin yllä. Muinaisjäänne rekisteri, joka kirjaa sitten esimerkiksi pronssikautisen kiviröykkiön rekisteröintikohde 100004805 tietoja, joista me sitten veronmaksajat voidaan sitten käydä niitä tutkimassa. Vapaa-ajalla, kun ei muutakaan tekemistä ole. Niin. Mutta ei toki, kyllähän siis historian tutkiminen on tärkeää. Ihan yhtä tärkeää kuin tulevaisuuden kartoittaminen ja niin poispäin. Mutta joku vetää ehkä vähän ylitään touhu. No ei kai. Ei kai. Kuka nyt semmoista? Joo. Mikä on tämän kiven salaisuus? Ei tiedetä. Kuinka mysteeri voitaisiin sitten ratkaista? Tekemällä joku resonanssikoe. Luontoseura voi koputtaa kiveä ja nauhoittaa äänen. Paljastaako se aidon rumpukiven? No tää kuulostaa taas niistä veronmaksajien niin hei, hyvältä sijoituskohteelta. Niin, just näin. Eli pitäisikö meidän ruveta tutkijoiksi, vaikka tuonne metsään koputtelee kaikkia kiviä. Pyydetään joku 500,000 apurahaa niin kuin vuodeksi. Mennään sitten metsään. Niin, meillä on tää tuore YouTube-kanava, että me aletaan, että mennään kuule metsään ja sitten koputellaan kiviä ja kaikkea. Ja äänitellään näillä meidän todella hyvillä äänilaitteilla, minkälainen soundi lähtee. No, mutta jos me saadaan joku vaikka 500,000 tai parin tuhannenkin rahoitus, niin kyllähän niillä sitten kuule ostetaan kunnon äänilaitteet. No totta. Ja henkilökunta tekee se, että me voidaan olla kotona pelata. Joo. Joo. Se kai se niiden apurahojen tarkoitus onkin. En minä tiedä. Mistä minä tämmöisiä tietäisin? Sitten tää on vähän jännä, että drone, että ilmakuva kertoo kiven asennon ja maaston muodon rikkomatta sammalpeitettä. Se on jännä, että siihen tarvii drone, ettei niinku ihminen ja kamera sitten enää riitäkään. No kyllähän droneella tietysti saa varmaan vähän niin laajemmalta alueelta toki. Niin, vähän niin, että kuinka iso tämä kivi sitten oikein oli, jos siihen tarvii oikein dronen? Niin, etteikö siihen 5 metrin tikapuus ja joku kännykkäkamera olisi riittänyt. Niin, tai sittenkö eri kulmista. Mutta noi on varmaan just niitä, jotka on saanut niitä apurahoja. No, kaiken maailman hyödyllisen pakko käyttää kaikki. Joo. Ja onhan se tietysti hieno. Siis kyllä mä ymmärrän, itse en ole välttämättä semmoinen, että tykkäisin, että mulla on hirveästi leikkikaluja, mutta ymmärrän ne ihmiset kyllä just, että niin kun autoharrastajilla pitää olla kaiken maailman ihmeautoja ja sinne rakennalla kaiken maailman ihmeispoilereita sun muita ja sitten just joku
lennokkiharrastajat tykkää, niin myös niin kuin droneillakin ja niin poispäin. Kyllä mä ymmärrän, että se on niin kuin harrastus. Ja mikähän on parempi ammatti kuin tehdä sitä, mitä sä tykkäät harrastaa. Näinpä. Mut joo, tääkin on vähän tämmönen ylivetävä kuitenkin. Tutkitaan kiveä droonilla. Mutta onhan se tietysti parempi vaihtoehto kuin sotaan käyttää näitä drooneja. Olla Venäjän ja Ukrainan välillä. Että hienoa, että tämmöisen rauhan eleisiin hommiin käytetään droneja. Tai jatketaanko? Joo. Ja sitten vaihtoehdoksi jää myös, että ilmoitus muinaisjäännösrekisteriin. Joo, arkeologit se arvioi sitä kiveä. Ja sitten on vielä georadar. Me kaikki varmaan tiedetään, mitä se on. Ja sehän on joku maaperätutka, joka sitten näyttää ontelon koon ilman kaivamista. Metallikaiku vihjaisi kätköstä. Ja tää olisi kyllä aika kätsy. Kyllä, me varmaan sillä 500,000 apurahalla niin voitaisiin tommonen georadarikin ostaa. Ei siinä mitään. Voidaan silläkin leikkiä kokeilla. Mutta iskä, nyt vähän jännitystä tähän loppuun. Joo. Nimittäin jännittäviä nippelitietoja, jotka tosiaan nostaa sitä jännitystä. Tässä selitetään, että mitä se lithofonia on, joka mainittiin aikaisemmin. Ja sehän on Ruotsin Ångermanlandissa sijaitseva soivien kivien puisto, joka houkuttelee tuhansia kävijöitä vuodessa. Tiesitkö, että Ruotsissa on joku tämmöinen soivien kivien puisto? No itse asiassa en. No en kyllä minäkään. Enkä mä ole kyllä aiemmin kuullutkaan tosiaan, että kivet vois olla onttoja. Joo, en. No itse asiassa mä muistan lapsuudesta kyllä yhden muiston, että kun pienenä poikana, siis alle kouluikäisenä, tuppasin kerään kiviä, niin kuin varmaan siihen maailman aikaan niin kuin monet lapset keräs kiviä erilaisia. Ja ylipäätään kaikki lapset varmasti jossain kohtaa jotain kiveä kerännyt. Joo, kyllä. Niin, niin mä muistan kerran nähneeni semmoisen melkoisen pyöreän kiven, joka olisi ollut siihen aikaan sillä, että mä oon niin kuin saanut puristettua sen kämmenen sisään. Ja totta kai tutkivana tiedemiehenä siinä kohtaa heitin sen maahan niin lujaa kuin pystyi ja se halkesi. Ja se oli ontto. Ai. Nyt tuli mieleen. Voi hitsi. Oisit koputellut sen. Niin, no joo, mutta sillä on tullut mieleen tämmöiset asiat, että pitäisi ruveta droneja keksiä siihen hätään ja mitään muuta vastaavaa. Mutta joo, muistan tällä, että... Ja se on ne... Tai ei tullut siihen maailman aikaa mieleen keksiä droneja. Kyllä on jännä. Joskus 5-vuotiaana, 6-vuotiaana mitä oli. No joo, mutta eikä muutenkaan... Silloinhan oli dronit ihan nousussa. Että... No, siis aika monella ainakin siihen maailman aikaan, kyllä varmaan nykylapsillakin on huomannut vähän samanmoista, että se tutkiva tiede on se, että hajoako tämä asia, kun sen heittää johonkin. Ja se hajosi. Ja mulla oli jotenkin semmoinen kutina kulkusissa, että siinä on jotain, että olisinko mä jo kuitenkin... Olisiko sun kulkuset silloin jo? Joo. Niin, niin olisikohan se sitten kuitenkin ollut niinku oudon painoinen mun käteen siinä kohtaa, että tämä tuntuu hyvin kevyeltä kiveltä verrattuna sen kokoon. En tiedä, en muista ihan niin tarkkaan, mutta muistan nähneen, että ei se nyt ihan mikään kananmunan ohkainen kuori ollut, mutta... Ajattelen nyt, jos se olisikin ollut joku tämmöinen oikein hieno kivi ja sä olisit vaan niinku ilmoittanut sitä jonnekin ja sitten sut olisi niinku palkittu jostain. Joo. Tämä löysin hiekkalaatikolta. Ei se ollut kyllä hiekkalaatikolla, se olisi varmaan meidän lähellä oleva semmoinen sodatie. Mutta joo, tutkivaa journalismia tein silloin varmaan 5-6-vuotiaana. Tämä kivi tuntuu oudolta käteen, heitetään se asfalttiin ja katsotaan mitä tapahtuu. Ei löytynyt timanttia, mä varmaan jotain semmoisia odottelin, että on just oppinut pelaan Afrikan tähteä. Mutta siitä sain sen idean, että Suomesta totta kai voi löytyä ihan kaivamattakin, tekemättä kaivostyötä, voi löytää timantteja ja rubiineja ja safiireja ja mitä näitä oli. Ei löytynyt, ei. No ei varmaan joo. Sitten tosiaan metsälöydöt
yllättää vieläkin, koska Keski-Suomessa löytyi 1997 kiviarkkua, jossa oli 286 asetta. Siitä on toki jo vierähtänyt jo vähän aikaa, mutta vieläkin voit varmaan löytää metsästä aseen. Niin, sitäkö tämä nyt meinaa? No joo, no periaatteessa jo, siis kyllähän 30 vuotta sitten niin kuin ihan varmasti koko maapallo oli satelliittien peitossa ja ei ole sellaista kulmaa, minne ei joku näkisi. Niin onhan toi silleen aika jännä löytö. Vaikea uskoa, että enää välttämättä löytyisi, mutta muuta kuin jotain ihmisten pudottamia puukkoja ja aseita ja semmosia, mutta niinku... Niin, en tiedä. Mutta voihan niitä olla. Mutta tuossa vaan puuttuu vaan informaatio, että minkä ikäisiä ne aseet oli, että oliko ne niinku pronssikauden jotain. Onko se ollut liituaikakauden puunuja vai onko se ollut niinku toisen maailmansodan aikaisia käsiaseita vai oliko ne tulevaisuuden UFO-miehien laserpistolleita? Ei kerrottu nyt tässä tarinassa. No niin, ei käy tässä nyt kyllä ilmi. Mutta sitten lopuksi mainitaan jääkauden nopeudesta, koska siis mannerjäätikkö liikkui Päijät-Hämeen alueella jopa 200 metriä vuodessa. Sen perääntymisen hiekkapaperi-efekti muotoili siirtolohkareille tasaisia jalustoja. No iskä, nostiko nämä 3 asiaa nyt sinun jännitystä? Joo, varsinkin tämä viimeinen, että mitenkä tämä hiekkapaperi-efekti olisi päässyt sinne kiven sisään tekemään siitä onton. Vai onko tämä vaan eritelty asiasta niin kuin pois muuten vaan nostattaakseen tai hirveän jännityksen tähän, en osaa nyt sanoa. Mutta joo, ja varmasti on toi mannerjää tehnyt tepposensa maastolle aikanaan vuosikausien ajan, mutta en mä tiedä, onko se nyt sitten niin jännittävä. Niinpä. Jännittävää. Mutta olipa lohkare jääkauden rumpu tai sotavuosien salakätkö, se on jo lahjoittanut Satulle ja hänen siskolleen annoksen ihmettelyä, ripauksen tiedettä ja syyn lähteä yhteiselle tutkimusretkelle metsään. No niin. Minkähän ikäisiä tämä Satu ja sen sisko on ollut, että kivetkin kiinnostaa? Mä veikkaan, että keski-ikäisiä. Tai... Mä kyllä veikkaisin, että ne on joko hyvin nuoria tai hyvin vanhoja, en tiedä. Tai siltä väliltä. Todennäköisesti joku näistä 3 vaihtoehdosta. Mutta tämän tekstin perusteella mä jään odottamaan kivifestareita ensi kesällä. Kivifestareita. Get stoned. Sekin. Hei, pitäisikö Suomeen saada kivifestarit ensi kesäksi? Tai sitten Ruotsiin, kun kerran siellä on jo niitä soivia kiviä. Joo, niin sä ajattelit tämmöistä kivifestaria. Mä ajattelin tässä niin kuin festivaalille, että ihmiset tuo kiviensä näytille. Ei. Iskä, nämä oli soivia kiviä. Soivia kiviä, no niin. Joo. Kun mä ajattelin, kun nythän on kuuminta hottia, että geokätköily vissiin menettää vähän arvostustansa ja tulee nämä maalatut kivet tilalle ja niitä kätketään sitten sinne sun tänne. Että rupeako tämä porukka järjestelee jo festivaaleja sitten tai muita massatapahtumia, missä on näitä maalattuja kiviä. Sekin. En ole kyllä kertaakaan törmännyt missään maalattuun kiveen. En ole mäkään, mutta en ole kyllä etsinytkään. En muista, mikä tämä harrastuksen nimi on, mutta jostain mediasta on nähnyt niitä kiviä, maalattuja kiviä, niin kieltämättä ei huono harrastus. Ihan hienon näköisiä kiviä ja ammattitaitosta. Tulee mieleen niin kuin lapsuuden ajat, kun pienoista koottavia maalaili itse hienon näköisiksi. Kiitoksia, jos jaksoi kuunnella tämän mielenkiintoisen keskustelun iskäni ja tyttären välillä ja saa toki tykätä ja mikä tärkeintä, se kommentointi olisi tosi kiva, että kertoisit, mitä sä juuri haluaisit meidän tekevän. Niin kuin vaikka tämmöistä NS-podcastia tai pelivideoa tai olisiko jotain muuta mielessä, mitä ei ole vielä tullut itse kokeiltua ja eikä tullut itselle mieleenkään, että mitähän kaikkea sitä voisi sitten harrastaa.
Joo, kertokaa kommenteissa, että mitä piditte tästä videosta ja voi olla, että siitä tulee jatkoa, vaikka ette tykkäiskään. Joo. Sitten kun me saadaan 100 tilaajaa, niin sitten me rupeaa laulaa joka jaksossa siihen asti, kunnes meillä on se 500 katsojaa, 500 tilaajaa. Ne tulee meidän nopeasti ne 400. Ehkä. Voi olla, että menee poikottiin koko kanava. Niin se voi olla, että siinä rikotaan jotain YouTubea. Joo. Ei tämmöistä. Tällaista sisältöä ei sovi lapsille, ei sovi edes aikuisille. Emme julkaise videoita, jossa eläintä rääkätään. Vaikkei se näkyisi videolla. Jos se vaan kuuluu. Ei iskele niin huono lauluääni. No ei. Ja nyt sun pitää sanoa, kiitos, rakas. No kiitos, joo, kyllä.